Björk Motorsport on autourheilutarvikkeiden erikoiskauppa. Ostoksesi voit tehdä kätevästi myymälässämme Jyväskylässä tai silloin, kun sinulle parhaiten sopii verkkokaupassa. Jättivalikoimamme autourheilutarvikkeita kattaa kaikki tarpeet, joita kilpaurheilussa tarvitaan. Ajovarusteet, hanskat, ohjauspyörät, istuimet ja korin osat. Parhailta valmistajilta hyvään hintaan. Lisäksi meiltä löytyy monipuoliset autonosat jarrunosista jousitukseen sekä laadukkaat ja tarkoituksensa sopivat renkaat, vanteet ja pultit. Takaamme myös erittäin nopeat toimitukset joustavasti koko Suomen alueella. Björk Motorsport on asiansa osaava autourheilun ja kilpatarvikkeiden erikoisliike. Tule ammattilaisten palveltavaksi.